Moi ja tervetuloa Lego City Kalender Ripari pitkästä aika. Tässä on vuosi kulunut, nyt on 2020. Missä se ykkösluku tuossa? Tältä tuli tämmönen lukku. Repästää se ihan. Noin. Tämmönen lumiukko täältä tuli. Opa taas pussin suu. Oho. Katsotaas ohjeesta, miten se... Aini. Kypärä. Ja sit tommonen punainen nuppi tohon. Ja laitetaas toi kaulahuivi tohonkin. Oho, ei meinaa millään pysyä. Nyt se meni. Kyrr. Ja... Tää on joku moottori, pyörä, hyvä lumiukko, kun lumiukoilla ei oo yleensä kypä. Lumiukoille ei oo yleensä kypärä päässä, mutta tällä. Ah! Nyt se. Mini. Ja. Laitetaas tolle noin. No, onhan tää jo. Noi kädetkin. Onhan tää nyt jo. Ja sit se pitää kahta suu. Taas sille kaksi suksi. Oho, käsi irtos. Hups. Noin. Tämmönen tästä nyt oli, katsotaan mikä huomenna. Kiva oli pitkästä aikaa vuoden 2023 joulukalenteri. Huomenna avataan jo toinen luku, hei hei.